pelaillaan taas me pelaillaan nää on vähän hulluttelut tää. Ja mun nimi on Mössömies. Ja mun tuttimies. Ja mä oon sitten tietysti perunamuusimies. Siis perunamuusimies. Tää kuva on tosiaan vähän tällainen persuksista. Ääni ei varmaan kuulu todella hyvin. Minä se mahdollista. 3-10 tilaajaa ehkä, niin mä ostan uuden kamera. Niin mä sanoin, että 100 tuumaisen sellaisen hienon kameran ja sillä mä teen sitten videoita. Vitsi, mä teen tällä vielä pitkää videoa. Siinä tuttimies vähän koskee. Ei kun vähän lapsentekoa yrittää tehdä. Siinä fyntä. Tule persus sieltä. Muumipeikko. Pikku myy auton alle. Litistyy. Ostin livu. Ei kun se tuolla. Ei su silloin kun tälle. Mamma näyttää mallia, imee papan pallia. Mitä vittu se sinne auto lähet? Mun pitää tehdä luistamaan. Mitä sä yrittää toistu persus? Tule nyt sieltä, kusi aivan. Oi vittu, Katalliina kuolemassa. Nyt sä turppaa se auto. Älä nyt vittu siinä jysähdä. Oi vittu. Sepä hauska. Nyt täällä kyllä tuolla... Oi. Siitä sait. En kyllä mä saanut mistään. Mä sain vaan isot paskat housuun. Oho, autokas. Jatkuuko se vielä? Jatkuu. Mä haittaa se mua. Vittu, tää mun perssureikä vähän haisee. Ai hyvältä. Niin, no milles mulle se olisi? Sehän on maustettu perse. Wow. Älä nyt sitä kameraa siinä. Raiska. Niin. Oi vittu, hän oikeesti otti. Siis tuttimies. Älä nyt vittu tuttimies siitä. No teet itse video. Ja teet video, niin... Älkää välittäkö tosta tuttimies. Tämä, josta nyt onkaan Mössömies. Mikäs sun nimi on? Mössömies. Niin. Tuttimies. Mä oon perunamuusimies. Mulla on Perunamuusit housussa. et koske persuksiin. Toista vittu. What the fuck? Ole hiljaa persus siellä. Siis tuttimies. Mulla menee nää nimet vähän sekaisin. Älä koskettele toiseen tekemään munaa. Ui vittu sua tuttimies. Ui persus. Ui vittu tauteni. No niin, nyt taas pelaillaan taas vähän katkoa sitten. Ei tää auttaa mene millään tohon munaa. Tule nyt, trakto. No, mitä vittua? Oi jumalauta. No ei vihdoinkinhan se tuli sieltä. Voisi panna pausi sun pakko käydä paskalle. No niin, taas pelaillaan. Jatketaan tätä. Joo. Ja toi feilaa koko ajan. Mäkin oon parempi siis. No joo niinpä. Ite olisi varmaan, ei tiedä. Vittu, älä nyt vittu lää. Ei jumaliste.
Nyt pitää aloittaa täällä. Ja mä yritän taas tää alusta. Tästä tulee pitkä. Laitapa vaikka... Laitapa... Näytetäänkö toi lopuksi? Joo, laitetaan pausi. Tytty. No ei pelaillaan taas. Mä laitan vähän katkua, kun... Messämies täällä tanssii. Ei toi kyllä tanssia. Joku murha, toi on murha. Hei. Mikä tulee hikkepoika? Hikkepoika siinä Siis mä oon kaikissa hikke. Mä persus. Maailman persu. Niin kato kun mä oon persistä syntynyt. Mä arvasin. Sä näytätkin vähän. Mustutus sulla. No kyllä mä vähän oon tällainen lussu. Kyllä mä oonkin tällainen lussu. Turpa. Niin mä en oo kyllä hevonen, mutta... Voi vittu kun perseen kestää olla. Mä en oo perittänyt mun naamassa. Kun mulla on perittänyt mun naamassa. Mun naama on tuo persuksissa. Ui vittu, mä tonne haluan. Mun pitää mennä tänne persussuuntaan. Toi on eteläsuunta, siis toi on länsisuunta, siis toi on länsi, vai mikä tää nyt on? Toi on kyllä pohjoinen. Niin, haittaako se? Oikeesti, mä en tiedä. Okei, sit no moi. Visa. Ihaha, hepo murnahtaa. Ihana. Saa. Älä minä puukolaukkaile. Tule nyt. Otetaan vähän nopeutta. Mä lähden vähän nopeasti. Stop. Minä olen Avirpulla. Kyllä ymmärsin, että minä olen kulli. Yrittäkää mun laittaa tilakseen, niin mä ostan sen. Se on tosi hyvä kamera. Se on varmaan... Tuumas. Mursu kamera. Millä tulee semmosia mustavalkoisia kuvia. Ei siinä ole edes videoa. Niin siis mä... En mä oikein tiedä. Tää video olisi kyllä loppua ihan kohtaa. Yrittäis pikku pausia meidän kaikki paskalle. Älä heiluttele sun pullia siinä. Mitä sinä siellä? Nyt tulee räjähtää. Kyllä vähän räjähtää nämä mursut. Ismo. No niin. Varo nyt, herra jumala. Tavallista. On yksi Ismo ja tänään mä näytän, kun mä katsotaan. Joo, no niin. Tästä se lähtee. Älä vittu. Tule sieltä. Moi! Hän hoitaa sen päältä. Ei kun jos toi lähtee toi muna tosta, niin... Ne? Siis... Ja siis me tehdään puuroa. Me halutaan antaa lahja. Pikku stoppi. Tänne pikku loppu.